on sitä mieltä pikkusen, että meillä on yksi opettaja. Ja se on tuolla toi Kalle, joka puhuu. Me ollaan muut oppilaat. Tämä on Tiede-lehdessä julkaistu. Tämä on niinku tieteellistä faktaa tutkimusta. Meillä tämä on yksinkertaisesti, me on tietysti tämä satoja vuosia. Ja tähän oikeastaan perustuu monta eri oppia. Tähän näinpää olevat opit, kehäopit ynnä muut. Kun ajatellaan, että 1500-luvulta niin Suomen mantereilla on suunnilleen käyty 100 vuotta sotia. Niin se on kumma, jos sinä aikana ei ole opittu mitään. Ja jokaisella omalla kansakunnalla on omat tyylissä. Amerikan intiaanilla on omat sotataitonsa ollut. Eurooppalaisilla on ollut omat sotataitonsa. Sitten afrikkalaisilla on ollut omat sotataitonsa. Kiinalaisilla ja japanilaisilla on ollut omat sotataitonsa. Kaikilla alkuperäiskansoilla on ollut omat sotataitonsa. Et se pitäisi pikkuhiljaa ymmärtää, mutta jos on ollut hirvittävän vähän aikaa, 10-20 vuotta ollut tai 30 vuotta harjoitellut näitä systeemeitä, niin se ei vielä mene välttämättä päähän, että tämä on tätä ja tämä on tätä. Että niin kuin minä puhun kokemuksen semmoisella syvällä rintaäänillä, minä olen tässä yli 50 vuotta jauhannut näitä systeemeitä. Minä ihan pikkusen tiedän. Luvulta lähtien historian kirjossa tunnetaan tämä sana kuin kaspin. Ja tämä kuvaa taistelutaitoa. Se on kulkenut isältä pojalle ja jos ei poikia ollut suvussa, niin tytöt sitten. Ojaa. Siistittiin tämmönen heitto juttu näin. Ja sitten tämmönen työntö juttu. Ja sitten vähän kauemmas heitto. Niin niitä kun teki 8 tuntia tai 10 tuntia päivässä, niin ei tarvinnut turhaa huitoa tehdä alas ylös. Ei tarvinnut tehdä semmoisia liikkeitä jossakin salilla. Ne tuli automaattisesti, niitä tuli niin paljon niitä toistoja. Että semmonen. Siitä lähtee yksi kaspini lapiotekniikoista esimerkiksi. Uudisrakennus on yritetään tehdä sitä valmiista. Tämä on nyt tehty 3. vuotta ja nyt alkaa uunit olla, piippu on valmiina ja uunit alkaa olla valmiina kohta. Ja sitten siinä on vielä projektia, että sitä miten tehdään sitä kun saadaan rahaa. Että muuten minä asun kirkolla ja kirkonkylässä on semmoinen rivitalopätkä. Mutta tämä on tarkoitus, että se joskus valmistuisi. Että tietysti jos lottovoito saa, niin sehän voitaisiin niin tehdä heti. Että niin paljon joukkoja, niin se olisi jo jouluna asumiskunnossa. Lapsuus on ollut semmoinen, että salaperäisyys on myhännyt sitä. Myöskin toisten lasten kanssa on leikitty ja oltu piilossa ja ynnä muuta, niin kuin lapsille kuuluukin.
Laitoinko nämä piivot äsken? Laitapa sinä ne. Minä mä laitan. Mun korvan takana ei taho pysyvä. Vannat korvat. Pannaan kakkoselle. Ei panna kolmoselle. Ja mun on ollut tämä yksi poika ja minä sotaa ja leistä vasta otin, niin minä tuommoista nyt ei sotaa ennen tapaa, niin miestä, niin sitten minä tuommoista saa sen kanssa olla sitten vanhana yhdessä, niin ei tarvitse kotona olla tekemässä niitä lehmähommia ja niitä isomuisia kaikkia töitä. Minä läksin karkuun. Sipulia kasvatit kovasti. Minä kasvatin sipulia, että sain rahaa, että sitten nuo kauppiat hakvat autolla sipulit aina pois. Silloin, että minäkin olen listinyt pienestä lähtien puukolla sipuleita ja en kai, että minä semmoinen puukon käsittelijä olisi nykyvää. No minun elämän niin loppuussa, kun paleltaa yöllä. Se on kahtena yönä nyt paleltana hirveästi. Sinun pitää lääkärille valittaa, että se antaisi ottaa lääkettä siihen. Oletko sinä päivällä nukkunut? En minä ole nukkunut. Jaa. Lämpäs kampua sinun tukkuus vähän. Pannaan jakkaus keskelle. Pannaan jakkaus keskelle. Et on niin mörrimöykyn näköinen. Se vähän tuota, tuossa on nuo... On vaikea siinä, kun on nyt tuo happi tuossa. Mörrimöykyn näköinen. No nyt on hyvä näkö. Kyllä ne meidän suomalaiset esi-isät oli hyvin viisaita, kun ne kehitteli näitä juttuja. Mutta ne oli vaan harvojen ja valittujen tiedossa. Niin kuin, tälläkin on monenlaista muotoa. Näe on monenlaista muotoa. Näinpää on monenlaista muotoa. Tämä on niin sanottu sormipuukko. Aina tiedetään, tunnetaan kädessä, missä päin se on ja mitenkä päin se on puukon viiltävä osa. Tunnetaan aina se. Nämä jutut tekee sen. Ja jos se sopii tänne näin, niin se on niin hyvä. Meidän pitäisi ottaa tällä lailla hahmia kiinni perinteisesti, mutta kun me pannaan tänne, se on heti peukalompa. Ja puristus on tämmöinen. Pystyy hyvin. Lasketaan keskipakosvoimalla alas. Saadaan perinteinen. Suojataan valtimot. Otetaan kiinni. Tuolta vaikka pyöräytetään, saadaan perinteinen. Keskipakosvoimalla nostetaan, saadaan perinteinen. Saadaan sormi, saadaan sormi. Hyvin yksinkertaista. Ensimmäisen kerran näette tuota ja vilmaatte tätä. Mä oon pitänyt sitä piilossa. Eikä tätä ole kukaan muu näyttänyt, eikä varmaan tällä hetkellä edes pysty tuota tietämään näistä Suomessa. Tämä harjoittelu on tapahtunut armon vuonna 56-57. Otto Venäläinen lähti opettamaan minua puukkotekniikoita ja sitä ennen minun setään Tatu Valkone opetti mulle muutamia peruskuviointia puukossa. Minä saatan olla semmoinen 5-6 vanha. Sitten mä tein puukkonäytöksiä, kun isä oli teurastaja ja kun elukka oli teurastettu, niin sitten mä näytin viimeksi sitten isä isolla teurastuspuukolla, että minkälaisia. Tämä näytös sisälti sen, että kusrakko piti puhkasta ja sitten minä painoin jalalla ja kusi lenti siitä, niin se oli tästä täydessä isännästä niin mukava, että tämä oli semmoinen puukkonäytös. 7, 8, 9, 10. Ja sitten pikkusen nopeammin taas vasemmalla kädellä, semmoilla 75% nopeudella. 1, 2, 3, 4, 5. 6. Muistakaa, että kantapäät pysyy alhaalla, että ne ei nouse näin. Ja sitten otetaan toisinpäin.
jalka. Ja työnnetään, minuutti kestää tämä työntö, 10 työntöä. 10 työntöä ja minuutti on hyvä. Palataan siihen 56-57, niin Otto Venäläinen käy aina silloin tällöin meillä, se antoi mulle määrätyn kuvioinnin ja minä harjoittelin ja se antoi siunaaksen, menikö se vai eikö se mennyt. Minua on opetettu vasemmalle puolelle ja oikealle puolelle myöskin puukkotekniikkata. Otto Venäläinen opetti toiselle puolelle, isä opetti toiselle puolelle, että sen takia, että minun aivot ottaisi enemmän tekniikkata vastaan pienemmässä ajassa. Isä aloitti sitten 57 puukkoharjoituksen sisämaan tyylillä. 61-63 Otto opetti sitten niin sanottuut salaisen käden puukkotekniikat. Ja ne on semmoiset aivan alkuperäiset suomalaiset. Ja niitä Oton puheen mukaan myöskin Tille-sotilaat käytti silloin 1600-luvulla, kun oli Saksassa 30 vuotta. Siellä on miekkaveto ja puukonveto yhtä aikaa, se kävi niin kuin ristiin, että kaiken näköisiä tämmöisiä erikoisjuttuja. Sitten näitä myrkkyoppijuttuja kanssa ja kaiken näköisiä tällaisia vanhaa systeemiä. Minä ihan semmoisen millin niistä tiedän. Sitten yksi toinen muutto on tämmöinen näin, kun tehdään näin, painetaan tänne alas heti tänne saadaan tehtyä tekniikka. Että se on toteutettu ihan perinteinen, että niin tämmöinen juttu, että kun nyt, jos epäonnistuttaa, niin toinen käsi suojaa. Tässä näin. Sitten käännetään tähän se käsi näin. Ja tällä kädellä voidaan ottaa poikki ja pistää sitten. Tämä on sotataito. Tämä ei ole itsepuolustustaito. Sotataito ja itsepuolustus on kokonaan eri asia. Sotataito on se, että kun on vanhaa aikaa jouduttu tappelemaan keskenään, silloin on tapeltu hengestä. Siitä on aina lähtenyt toinen liikkeelle, toinen on jäänyt. Se siitä. Eihän sillä nyt nykymaailmassa tämmöisellä sotataidolla ei ole mitään merkitystä. Nythän annaa nurkan takkaa, katsotaan tähtäimestä, että siellä on joku, niin sitten napsautetaan. Kaikkia tämmöisiä on. Se on vanhaa. Se täytyy ymmärtää, että tämä on vanhaa sotataitoa, ei tämä nykypäivä sotataito ole. Minä olisi koko systeemiä milloinkaan lähtenyt edes opettamaan, mutta semmoinen herra, kun saa varmaan mainita nimen, kun Laineen Martti oli semmoinen 15 vanha, niin tuli minun luo ja sanoi, että opettaisitko sinäkin tuota hänelle, että kun hän on kahtonut, kun sä teet semmoisia ihmeellisiä juttuja. Siihen aikaan minä hyppäsin voltin eteenpäin ja taakse, mutta minä en pääsin mihinkään päin, mutta ei mun tarviikaan, kun mä oon kohta 60. Joo. Niin. Siitä se alkoi sitten. Mä päätin sen, että minä en kellenkään opeta. Kun minulla itselläni ei ollut poikia. Niin minä ajattelin, että ei sitä nykyaikana tarvii, mutta sitten Martti puhuu ja siitä se lähti sitten. Onhan täällä Suomessa ihan kuun päivä, jos me lähdetään Pähkänsaaren rauhasta 1323. Sen jälkeen on 100 vuotta ollut sotia tai sitten miehitystä. Totta kai, että on ollut pakko olla oppia jotain taistelua tai jotain tyyliä. Sitten kun joku on sitä oppinut, jossain vaiheessa joku on tullut jostain syystä nimen näille jutuille. Nämä on ikään kuin tuotteistettu sitten, vaikka oikeasti ne on ehkä enemmän ollut jokainen ihminen omalla tavallaan vienyt sitä asiaa eteenpäin. No sitten miten se vaikuttaa sitten koko Suomen kamppailemaan, niin kuka meistä sen tietää? Kuka sen pystyy sanomaan, että mitä on, että kuka on vaikuttanut mihinkäkin, niin en mä loppu ainakin muun kyvyt sanoa. Minä olen tässä 50 tai yli 50 vuotta itse harjoitellut, niin minä olen seurannut tässä tätä porukkata, miten tämä on laajentunut ja on vaikka minkälaisia. Kaikki on ihan okei.
Ja kaikista löytyy samanlaisia tekniikoita. Ja mitenkä kasvin esimerkiksi poikkeaa, niin se jalalle astuminen on hyvin tärkeä siinä. Ja sitten hypätään päälle. Sitten pyöritellään, että se on joka paikassa. Täällä joka paikassa, että se on tiivis. Hangataan tämmöisillä tutuilla liikkeillä. Tässä se sitten on. Jotta. Yksi muoto. Yksi variaatti ja yksi muoto. Näitä monta. Tämä todella ole se oikea muoto, että joku voi tykätä isästä ja toinen tykkää äijistä. Että niitä on Suomessa monta eri muotoa. Karhukeihäitä. Se sitten uutellaan kevääseen asti. Ei sitä, se kuivahtaa ja... Että ei se nyt ole käyttövalmis heti. Minun pappa esimerkiksi kellun, se nukkuu vedessä. Sehän tykkäs nukkua. Monta tuntia nukkuu vedessä selällään. Ja silloin se on semmoista, puhutaan sitä täydellisessä rentoutumisessa, kun pystyy nukkumaan. Tehtävät liikerparat ja potkut, niin ihminen pystyy potkaisemaan vielä 70-vuotiaana suhteellisen nopeasti. Mutta jos se tekee paljon kuivaa potkuja ja pysäytyspotkuja, niin hyvin harva ihminen pystyy 70-vuotiaana potkaisemaan mihinkään suuntaan. Täällä vedessä pystyy potkimaan ja harjoittelemaan ja tulos on aivan sama kuin tuolla jossakin muuallakin. Kädet vaihtuu ja sivupotku. Ja aseen jalka eteen. Kädet vaihtuu ja takimaisella potku. Ja etumaisella. Näin. Siinä se meni. Ei oteta mitään. Ei se mitään. Mä kerron nää sitten tuota niin. Tämä on 25 vuotta vanhoa sitten ainakin. On pistooli ja sitten on sormipää lyönyt ja hermopäätteet. Korvan pisteitä on siinä. Käsien jakoja. Siinä on järjestelmät. Siinä on akupunktuuri, hengitys, renkout. Kaspin ja kiinalaisen miekan yhtymäkohti. Tämä on ollut ihan kuun päivät Suomessa. Nämä on sitten näiden päin olevia linjoja.
Tässä on nyt imusolmukkeita. Tietysti lääketiede nykyväni, mutta ne on tiedetty. Ja nämä on tämmöisiä räjähtäviä juttuja. Näenpää olevat linjat, niitä on monta. Sitten kasi tässä. Kierto. Siinä on... Ja näette, kansat täytyy olla hyvin tarkkana niin kuin näissä sotilasleikkilöissä. Kun tunnet salaisuuden, sinua ei tarvitse kuin koskettaa tai ei sitäkään. Ilmaa saa olla välissä. Sinä olet hyvin yksinäinen. Ja kelle opettajalle neuvotaan seuraavaksi? Ihminen on niin hirveä yksinäinen, kun se tietää nämä kaikki. Sen verran tätä aseita. Ja vanhoille sotilaille, naisille ja miehille, menneille sukupolville. Hiljainen hetki alkaa nyt. Joo. Tämä harjoitteen oppi on se, että meillä on myös sitä semmoista näkymätöntä oppia. Siis tätä näin. Huomaatteko se kaveri, vaikka mä en koske siihen näin. Se reagoi. Se reagoi myös näin päin. Joka suunnassa reagoi. Oma suhtu tämmöistä vanhaa voimaa, mutta kun me oltiin 660 vuotta Ruotsin alla, jos sä teet näitä tämmöisiä temppuja teit silloin, niin silloin poltettiin nuotiolla, roviolla, naiset ja miehet, koska uskonto on sellainen kuin se on. Tätä vaihto-oppia, että kun minä lähestyn Jaakkoon, niin se lähtee tuntemaan ja sitten se käännää. Noin. Ja nyt se tähän aloitettiin sitten vuodessa. Joo, minä heivun anteeksi, mä en pitänyt heivun. Kämmille vähän taakse. Ihan rentona koitetaan helpompi olla. Jokainen tekee sitä, mitä tekee, ja jos jonkun mielestä tämä on tuubaa tämä koko juttu, niin se saa olla jonkun mielestä tuubaa. On meilläkin sitä omassakin näitä, sanoisinko näitä uskonpuhdistajia, joiden mielestä on paita, on niin puhdas oppia, hieno oppia ja niin edespäin, jotka haluaa sitä vänkätä. Ei mun mielestä, että tällainen... Kyllä se on niinku, mitäs siinä? Jos joku on sitä mieltä, että tämä ei ole mitään, niin se on ihan ok. Jos jonkun mielestä tämä maailman paras juttu, se on ihan ok. Mitä sillä on väliä? 30 millä? Joo. Noin, 30. Ei ollut vaan. Hyvä. Niin, käsi torjunta kierretään. Ja pam. Joo, ei telekkarissa ei näytä. Niin. Tästä vielä annostein. No. No niin. Nyt. Alas. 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 Mene kukko pois siitä. Pois siitä. Täytyykö mun tehdä sinullekin? Pois siitä linjalta nyt. Hyvää tyttö. Mitä
isompia rukki, niin tässä on tää pelaakuu, se kestää suht koht hyvin. Ja sitten toi valkoinen marki. Kuntako ne ottaa niitä aina haukalle, että tuu vieri haukalle, mutta on paksu haukalle. Mut sit tota, no riippuu kuinka iso siinä on ei se kukkapenki. Niin. Niin se ei, sitä ei oikeastaan vielä tehtykään, kun se äiti vasta hauattiin siihen. No tietysti orvokki on ihan takuuvarma, että se kestää. Joo. 8 aste pakkasta. Niin, no sitten orvokki. Otetaanpas tuommoinen nuin ja sitten tuommoinen. Ja sitten otetaan... Tämäks? Joo, semmonen. Sitten otetaan tuommoinen. Eikö aina kolme riitä? Onko ne ottaneet enemmän niitä? No ei, en mä tiedä, kukaan miten. Mänen riittää. Joo. No niin, se on siinä.